Oikein hyvää huomenta teille kaikille ja tervetuloa tähän puheeksiotto- ja mini-interventio-seminaariin. Niin kuin me kaikki tässä salissa varmaan tämän seminaarin alkuosan osalta voidaan sanoa, että tosiaan tämä mini-interventio-puheeksiotto kuuluu meille kaikille, mutta me ollaan nyt tämmöisen aivan uuden asian äärellä, eli että sote, tämä iso myllerrys, niin antaa myös mahdollisuuden sitten tätä mini-interventio teki nykyistä paremmin lähteä toteuttamaan. Mä oon Airi Partanen ja työskentelen kehittämispäällikkönä täällä meidän päihteet ja riippuvuudet yksikössä ja toimin tässä tämän aamupäivän puheenjohtajana. Ja muutama sana ensin tämmöistä käytännön asioista ennen kuin päästetään sitten varsinaiset puhujat tähän asian äärelle. Näitä puheenvuoroja, kun katsotaan tässä, mitä kaikkia me tullaan tänä päivänä tässä kattamaan, niin katsotaan ensin tätä rakennetta, tätä, miten tämä sote tulee muuttamaan tätä kokonaistilannetta. Eli Helena Vorma tulee siitä puhumaan. Karlo Simojoki jatkaa tästä mini-interventiosta tämmöisenä menetelmänä. Ja tarkastellaan sitten myöskin kuitenkin niitä haasteita ja niitä, voisi sanoa, että kiviä rattaissa, jotka on vielä estänyt tämän mini-intervention laajan käytön, riittävän laajan käytön. Ja sitten katsotaan tätä mini-intervention myöskin tällaisena prosessina niin, että katsotaan ei vain alkoholia, vaan myöskin niin kuin rahapelaamista ja sitten tupakointiin liittyviä niin kuin kysymyksiä. Ja tässä aamupäivän päätteeksi sitten myöskin tämmöisiä onnistuneita kokemuksia tästä mini-intervention niin kuin toteuttamisesta. Ja vielä sitten sokerina pohjalla me saadaan puheenvuoro myöskin tästä puheeksiottoperusteet verkkokurssin avulla niin kuin koko työyhteisön mukaan ottamisesta tämän mini-intervention toteuttamiseen. Tämä aamupäivän osuus videostriimataan eri puolille Suomea. Tänne noin 90 ilmoittautuneen lisäksi, niin tätä ollaan seuraamassa noin 50 eri pisteestä eri puolilla Suomea, joten tervetuloa myöskin sieltä videostriimin kautta tätä seuraaville. Ja nämä esitykset taltioidaan niin, että ne myöskin on jälkeenpäin joitakin esityksiä lukuun ottamatta sitten nähtävissä niin kuin verkossa, eli näistä tulee nämä diaesitykset THL SlideShareen ja sitten nämä videotaltioinnit tuonne meidän THL YouTubeen. Joidenkin osalta saatetaan tehdä pieniä niin kuin, leikkauksia esittäjien pyynnöstä, että jos on jotakin kalvoja esimerkiksi, joka vielä esittää tämmöistä keskeneräistä asiaa, niin niitä ei tulla laittamaan sitten jakoon, mutta että tällä periaatteella, että joka tapauksessa pääosa näistä esityksistä tulee sitten myöskin jälkikäteen seurattavaksi. Jos käytätte niitä omassa työyhteisössä, niin nämähän on sinänsä todella hyviä myöskin tämmöisen työyhteisön sisäisen koulutuksen niin kuin työkaluja nämä erilaiset videotaltioinnit. Osanottille lähdetään videolinkit sitten, mistä löytyy sitten nämä sekä nämä diasarjat että sitten myöskin nämä videot. Iltapäivän osalta jo tässä vaiheessa tiedoksi se, että iltapäivän näitä työpajoja ei videostriimata tuonne ulos, mutta ne kuitenkin niin kuin taltioidaan. Ja me palataan sitten täällä olevat tähän saliin, mutta niin, että tässä, tämä sali on sitten jaettu kolmeen osaan. Ja kukin tietää, mihin työpajaan on ilmoittautunut. Tämä aikuissosiaalityö tulee olemaan niin kuin ykkössalissa, kakkossalissa on tämä päivystyspoliklinikka ja kolmossalissa on sitten uusia tuuli- ja rahapelit puheeksi. Mutta että niistä varmaan on näiden salien ovilla sitten myöskin ohjeet tai nämä nimet, että tiedätte minne niin kuin tulla. Vielä pari käytännön asiaa. Lounaslippuja oli myytävänä tuossa salin ulkopuolella, mutta mikäli ette ehtineet niitä ostaa, niin kun menette lounaalle, niin 10 € hinnalla tuolta meidän alakerran lounasruokalasta on se koko lounas
tarjonta niin kuin käytettävissä ihan jälkiruokia ja kahvia myöten. Ja sen voi maksaa sitten myöskin sinne, tosiaan sinne kassalle. Mä itse pystyn olemaan tässä tosiaan tämän aamupäivän päivän ajan mukana. Ja tämmöisenä niin kuin omana pohdintanani tästä ajattelin niin kuin avata tämän seminaarin myöskin sillä, että kun mä ajattelen siis tätä omaa työuraani, niin tämän aikana on itse asiassa aika paljon tätä tämmöistä päihdehuollon kehitystä kuitenkin tapahtunut. Että silloin 26 saatiin päihdehuoltolaki. Tämä mini-interventio työmenetelmänä itse asiassa niin kuin WHO on lanseeraama tuli tuossa 92 käyttöön, näin ainakin itse niin kuin hahmotan tämän. Eli me voitaisiin sanoa, että me vietetään 25-vuotisjuhlaa tässä tämän mini-intervention niin kuin käytössä. Ja vaikka se on tosiaan niin kuin todettu näin vaikuttavaksi menetelmäksi, ja vaikka meillä oli 2000-luvun alussa nelivuotiset hankkeet, VAMP-hanke ja työterveyshuollon tämmöisen hanke, jolla tätä mini-interventiota pyrittiin niin kuin levittämään laajasti käyttöön, niin voi sanoa, että meillä edelleen on haasteita sen käytössä. Ja erityisesti, jos me katsotaan tätä mini-intervention että miten mini-interventio niin kuin näkyy esimerkiksi siis tuon avohilmon kautta, niin me nähdään tässä tuossa tämän screenin alkuosassa, tai loppupuolella, niin alaosassa niin kuin näkyy tämä päihteiden tupakin käytön strukturoitu kartoitus viitaten muun muassa auditin käyttöön ja tähän myöskin Fagerströmin testiin, jolla mitataan tupakkariippuvuutta. Niin jos me katsotaan näitä meidän rekistereitä, niin aika vähän näitä toimenpiteitä kuitenkin on tehty, siis koko Suomen osalta, koko vuoden osalta. Ja sitten jos vielä katsotaan spesifisti tätä toiseksi alimpana olevaa, eli riippuvuusoireisen mini-interventiota, niin näitä kirjataan erittäin vähän. Ja tämä on iso haaste, erityisesti nyt kun ollaan siirtymässä siihen alueelliseen sote-palvelujärjestelmään, koska siinä myöskin todella tarvitaan erilaista niin kuin indikaattoritietoa, jolla pystytään arvioimaan näiden alueiden maakuntien niin kuin suoriutumista näistä palvelutehtävistään. Ja se on todella, niin kuin voisi sanoa, että kovaa arviointia. Ja me tiedetään kyllä käytännössä, että mini-interventioita toki tehdään paljon laajemmin kuin mitä sitä kirjataan esimerkiksi tämmöiseen niin kuin avohilmoon. Mutta tulevaisuuden haasteena on kuitenkin näyttää myöskin se työ, mitä tämän edestä niin kuin tehdään. Eli että nämä kirjausten osalta niin, todella täytyy niin kuin sitä tehostaa huomattavasti, jotta sitä voidaan luotettavasti myöskin käyttää tämmöisenä toiminnan arvioinnin tietolähteenä. Nyt mä tässä vaiheessa annan puheenvuoron Helenalle, joka Helena Vormalle, lääkintöneuvos sosiaali- ja terveysministeriö. Me ollaan pitkään tehty myöskin mielenterveys- ja päihdepalveluiden kehittämiseksi yhteistyötä. Nyt sä keskityt erityisesti tähän soteen ja niihin mahdollisuuksiin, mitä sote mahdollisesti tuo tämän mini-intervention niin kuin tehokkaammaksi käytöksi. Ole hyvä.